käydään läpi hieman tässä tällaisia muistoja, mitä nämä kuvat herättää sussa. Tässä nyt on ainakin ensimmäisenä näkyisi olevan tämmöinen uutinen tuosta sopparista tuonne Chicagoon. Sopimus tehtiin sen jälkeen, kun olin käynyt heti Suomen kauden jälkeen tutustumassa muutamaan seuraan ja vähän kuunneltiin, että mitä ne lupaa ja mikä niiden maalivahtitilanne on ja minkälainen valmennus ja muu. Et periaatteessa hirveästi neuvoteltavaa muuta ei ollut, koska piti tehdä tulokassopimus. Sitten valittiin se, missä nähtiin, että on itsellä paras mahdollisuus pystyä etenemään. Et ei tullut toisaalta ei tullut yllätyksenä, että se oli ollut jo selvää, että johonkin tuun tekemään sopimuksen, niin varmaan kuukauden ajan. Mutta sitten se oli vaan kiinni siitä, että mihin paikkaan. Mitäs tästä kuvasta tulee mieleen? Siinä on ensimmäinen peli, mihin vaihdettiin sisään kolmanteen erään Pittsburghiin vastaan tappiotilanteessa. Ja tuossa vaiheessa voin sanoa, että jännitti aika paljon. Että se meni onneksi ihan hyvin, että noustiin 4-4 ja jatkoajalla muista Malkkinen teki suoraan syötöstä meidän alivoimalla voittomaali. Ja sen äskeisen pelin jälkeen, mä en muista, oliko se heti perään se peli vai pelasko Huetti siinä välissä pelin, mutta ensimmäinen peli ja siinäkin se lukee, että hermostunut, että muistan, että olin tosi hermostunut, että varmaan enemmän hermostunut tässä pelissä kuin siinä ensimmäisessä, koska sitä ehti jännittää, kun tiesi, että pelaa sen peli. Se oli ensimmäinen voitto, mikä oli iso asia ja sen takia pääsi sitten pelaamaan seuraavan pelin vielä. Tiedätkö, mistä tämä kuva on otettu? Joo, eli tämä on Helsingistä. Florida vastaan mun oma ensimmäinen nollapeli. Ja vielä Helsingissä, mikä oli ihan uskomatonta. Eli ne äskeiset kaksi peliä takas sen, että pääsin sitten ensi vuonna yrittää uudestaan ja mahun joukkueeseen. Ja tämä peli oliko tämä lauantaina. Keskiviikkona kerrottiin, että kumpi meistä aloittaa kauden yhden, minä vai Crawford. Ja silloin kuulin, että itse pääsee aloittamaan, että oliko sitten sillä tekemistä, että pelattiin Helsingissä. Että se oli, ei ollut hirveästi töitä, siinä oli pari ihan hyvää torjuntaa. Ja tuossa tilanteessa heitän kiekkoa katsomaan pelin jälkeen. Että tunnelma oli uskomaton, että ei tahtonut uskoa sillä hetkellä itse, että pääsi pelaamaan Helsingissä NHL ja vielä nolla peliä voittaa. Mennään sitten eteenpäin. No siinä on sitten mestaruusjuhlia. Mitäs niistä itse juhlahulinoista on sitten jäänyt mieleen? Tämä oli tämä yleisötilaisuus Chicagossa, missä mentiin Lontoon bussilla, kaksikerroksisella bussilla ja muutama pelaaja aina yhdessä bussissa. Porukkaa oli niin paljon, että vaikea uskoa, että tultiin risteykseen ja näkyi ihmisiä molempiin suuntiin niin kauan kuin pystyi näkemään. Ja sama sitten siellä, missä kaikki pääsi nousemaan lavalle ja tervehtii yleisöä, niin siellä oli kanssa porukkaa todella paljon, että vaikea uskoa. Niin tossakin taidetaan sanoa, että yli 2 miljoonaa, niin onhan se nyt semmoinen. Joo, suomalaisena. Niin. Suomessa on se 5 miljoonaa ihmistä, niin niinpä. Se oli aika muista. Niemi haki Stanley Cup-sormuksen salassa muilta. Mitähän tämä tarkoittaa? Itse sain tämän, olin Sanhosen mukana, kun sain sormuksen ja se tuontiin St. Louisiin pelin. Et yksi ihminen, joka työskenteli Chicagolle henkilökuntaa, niin toisen sinne ja sitten oli sovittu, että pelin jälkeen käy sen sitten jostain siitä kopin ulkopuolelta hakemassa, mutta ei sitä viittinyt hirveästi muille siellä hehkuttaa, että kyllä ne sitten kuuli joltain sen, että kyllä mä muistan, että kyllä ne sitten tiesi kuitenkin sen jälkeen, että mä olin sen hakenut, mutta ei niillä ollut hirveästi hinkua välttämättä nähdä sitä, koska tästä oli muutama kuukausi aikaisemmin, kun tiputettiin Sharksi sitten playereissa, että siitä ei oikein hirveästi viittinyt puhua siellä. Niin, eikä tässäkään nyt varmaan ole mikään semmoinen pointti ollut, että sä oot sitä nyt mitenkään erityisesti salaillut, mutta joo. Siinä nyt on vähän varmaan vaan väännetty sitten vähän otsikkoakin. Niin, tietenkin. Sitten tässä on tällainen kuva. Minkälaista se on maalivahdille pelata NHL:ssä niin noita vierasotteluita? No tässä on kuva jostain finaalipelistä Philadelphiasta, mikä oli varmaan sitten vaikein paikka, että näkee tuosta noista teksteistä, mitä oli selän takana. Tiesi, että siellä on jotain tauluja ja tekstejä, mutta kertaakaan silloin finaalisarjan aikana niin en lukenut, että mitä siellä lukee. Kyllä tuo kun on maalissa, niin käy pyörähtelemään vähän kulmissa, tekee niitä rituaaleja, mitä on tottunut tekemään, mutta en kyllä rupea katselemaan sinne katsomoon, että kuka siellä on ja mitä tekee. Että jos nostaa katseen sinne, niin
sitten ne alkaa vasta niinku huutaa, että yrittää katella vaan sinne joko tosiaan ylös tai sitten ihan jäähä, että yrittää mahdollisimman vähän miettiä, että mitä siellä tapahtuu. Tuollakin NHL-peleissä ja kaukaloissa ja areenoilla on aika isot nämä jumbotronit ja hyvät kuvat niissä, niin tuleeko ihailtua omaa torjuntatyöskentelyä tuolla jumbotroneilta? En mä tiedä ihailtua, että kyllä se monesti torjunnan jälkeen tai maalin jälkeen kiinnostaa, että mitä siellä tapahtuu, että tulee katsottua, jos tulee maali, niin että mitä siellä tapahtuu, jos joku ei edessä ja mitä olisi pitänyt tehdä toisin, että pelasinko itteni pihalle, vaikka periaatteessa niitä ei pitäisi ehkä peliaikana käydä läpi. Mitä kaikkea tuollaista jääkiekon ulkopuolesta on päässyt kautta joutunut tekemään sitten? No en nyt osaa sanoa, hirveästi ei tule mieleen, mutta tämäkin on vähän tämä juttu väännetty, että kyllä meitä oli koko joukkue siellä ja itse en ollut siellä millään pallilla, että siellä oli, olisiko ollut Taves ja Kane, kelle nyt kysyttiin ihan 1-2 kysymystä nopeasti, että ei tule nyt välttämättä mieleen, että Valkoisen taloon en päässyt, että me oltiin silloin pelireissulla. Että se olisi ollut varmaan ihan hienoa. Mutta toisaalta kyllä niinku paikkoja pääsee näkemään paljon. Ihan kaupunkeja ja Washingtonissa käytiin jossain museossa, missä oli tyyliin ensimmäiset perustuslait esillä. Ja paljon varsinkin, että Pohjois-Amerikkaa pääsee näkemään. No niin, siinä sitten seuraava. Jesus saves souls, Niemi saves goals. Seurakuntakin hehkuttaa Niemeä. Minkälaisia fiiliksiä tällaiset herättää, kun näitä näkee? Tämä oli aika uskomaton ja eka en tiennyt, onko tämä totta vai ei, mutta tämä oli tosiaan kesken playoffia Chicagossa paikallinen. En tiedä, mikä kirkko tämä on, että minkä tämmöisessä plakaatissa luki toi äskenen. Ja kyllä aika uskomaton juttu, koska yleensä Suomessa ehkä uskontoa nyt ei sotketa mihinkä tämmöiseen. No tässä taitaa olla aika tämmöinen jääkiekko-uskovaisten kirkko sitten. Niin, Rise and Savior, mitä sitten nousevat pelastajat. Onko tämä niinku ehkä yksi semmoisia hulluimpia juttuja, mitä olet nähnyt? On, mutta sitten on fanipostia tulee kaikenlaista, että Chicagoon syntyi varmaan pari vuotta sitten sen niminen tyttö kuin Niemi Hope Singer. Ja me saatiin siitä eka postia ja ne halusivat, että annetaan nimmarit johonkin ja vastattiin ja lähetettiin takaisin ja sitten me saatiin kuva siitä tytöstä. On niitä kaikenlaisia. Ei tullut mieleen sanoa, että miettikää nyt hetken aikaa vielä sitä nimeä. Kyllä me sitä naurettiin ja mietittiin, että onko se sitten kiva olla. Niin, ja sitten tässä vielä vähän jatkoksi, että biisejäkin on sanotettu sun kunniaksi. Ootko itse kuunnellut näitä? Oon kuunnellut. YouTubesta mun mielestä 3 kappaletta löytyy, että nämä on muita kappaleita, mihin on sitten käännetty jääkiekkoaiheiset sanat. Miten monta niistä sä oot itse tehnyt ja laittanut sinne YouTubeen? En ole yhtään, että se ei ole omaa alaa. Ne ei ole kyllä mitään välttämättä ihan mestariteoksia eikä hirveihin soitettuja, mutta ihan kivoja.